Hassu Radio. Tee mitä lystää. Valataanko kovalle tähän kuulokkeisiin? Tee mitä lystää. Syö. Tee mitä lystää. Tee mitä lystää. Tee mitä lystää. Saaks vielä vähän kovemmalle? Tee mitä lystää. Yks mahti syy tuutti mörölle mennä päivät toisen jälkeen öihin. No ettei pysty ottaa mitään tosissaan, kun koti tulee mukaan töihin. Tymistä hyvillä hymistä hiljaa, kun hitaalla kaistalla liftaa. Olotilatkin kyllä upgradeantuu, kun gangsta downshiftaa. Ja lopulta niin laidback, et gangsta jäkällä kuoruttaa gangsta dajun. Iso ho sano hoida homma, tuutti mörkön jetponi. Maaju työ moraali puuttuu, kun gangstat on luotu ja lojumaan. Piiskuri ilman koria, sun kasvuhakunen yritys on kuusinen koju vaan. Tuutti se suorita aivotont läppää, kuulokkeet on mikrofoni. Kireys pilaa, siksi mielen tila on melko vittu pitkälti katatoninen. Main sanoo tuuttisko, ne sanoo tilt. Ei rinnasta, kun peet on paskaa. Fuck pop filteri. Fuck puurtaminen, fuck ahkerointi. Fuck suunnitelmat, fuck urakointi. Fuck tulevat, fuck menneet. Fuck työ urallaan edenneet. Fuck herätyskello, fuck sello. Fuck Elvis Costello. Fuck fuck F-U-C-K. Fuck Main. Tee mitä lystää. Siis tää vituttaa huolella, yrittää pysyä hyvien puolella. Aina sama meno, ei jaksaa, tienata täppiä ei maksaa. Se on dilemmojen kantaisä, siksi tuuttimörkö lapioilla antaa lisää. Kaikkien korvaa ja kelaa ei korvaa, kun tulehtunut tärrokalvo puhkeaa. Loistava tulevaisuuden rakentaminen on, kun rakastuis burnaan uhkeaan. Ihan sama mitä käy, niin täytyy sanoa, ettei kyllä saletisti natsaa. Sitä tuuttimörkö settiä, joka oksentaa maan bellatsaa. Siis saamaton laiskuri, ei kunnian himo, ei kuri. Jokainen suoritus kesken jää, lonkan vetäminen letkeen pää. Siksi sun kannattaa heittää sun uraunelmasi menemään. Koska vaikka sä oot töissä kuka, niin kotona sä et oo kukaan. Ja vaikka toivoisit kenelläkään ei tuu ole hajukaan. Kuka sä oot, tai kuka mä oon, tai ketä noi on. Mut sille ei oo väliä, bitch! Tee mitä lystää. Tee mitä lystää. Tahoa muistuttaa kaikkia kuulijoita tekemään aina mitä lystää, koska kaikilla muilla elämäntavoilla lopputulos on yksi, on ainoastaan yksi mahdollinen lopputulos, ja se on katkera vanhuus, mikä me ollaan nähty niin monta kertaa, kun me ollaan seurattu menneitä sukupolvia. Kyllä. Kiitos jäbät. Kiitos. Grillo ja Tuutti Mörkö livenä siinä.